Moikka kaikille, eli nyt mä päätin tehdä teille tämmöisen videon, kun tutustutte muhun vähäsen. Mutta mä en kerro mitään yksityiskohtia enkä paljon, mutta mennään siihen videoon. Joo, eli siis mä oon 13V ja asun Helsingissä ja mä oon 6C. Eli ensi vuonna mä menen yläasteelle, mutta mä en tiedä mihin yläasteelle, mutta kuitenkin lähelle tätä mun kotia. Ja meillä on 2 kissaa, Mökömanna ja Masa. Mökömanna on tyttö ja Masa on boy, eli poika. Ja mä asun isäni äidin kanssa. Ja mä tykkään uida paljon, koska liikunta on mun todella tärkeää, koska mä haluan, että mä pysyn terveenä ja hyvänkuntoisena. Ja sen takia mä harrastan telinevoimistelua. Ja telinevoimistelu on huomenna, eli sunnuntaina kello 14-15.30, eli ne loppuu 3:30. Ja se mun treenit on Myllypurossa, siinä liikuntamyllyssä. Jos ette tiedä, missä niinku se telinevoimistelu sali on tai se, niin pitää kävellä suoraan siitä portista, kun pääsee sinne sisään. Sitten mennään vasemmalle, sitten mennään taas suoraan, sitten mennään vasemmalle, niin sitten mennään vaan suoraan ja sitten siinä lukee, että telinevoimistelusali. Ja mä en muista mikä meidän nimi on tässä telinevoimistelusta, mutta sille ei ole varmaan mitään merkitystä. Mutta mä todellakin vihaan ötököitä, sadetta, kylmyyttä ja kaikenlaista. Ja punkkejakin ja kirvoja ja kaikkea tuollaista. Ja tähän lopuksi mä haluan sanoa teille, että kirjoittakaa tai laittakaa, miten ikinä haluatte kutsua sitä, niin laittakaa sinne kommenttiboksiin, että mitä videot voisin tehdä. Ja tykätkää, jos tykkäsitte. Ja tilatkaa kanavani siitä alareunasta. Ja se on käsky. Se on moikka!